Jokainen teistä lapsista, teidän hymyistä ja katseista, kaikista niistä keskusteluista, hauskoista, joskus syväkin luotavista. Muistuttaa minua kaikesta siitä, etten turhaan teitä tässä nyt kiitä. Kuka lopulta opetti ketää, oliko se lapset vaiko päiväkodin setä? Ehkä se on niin, että oli lapsi taikka aikuinen opettaa meitä kohtaamisissa kuitenkin jokainen. Vaikka nimet unholaan jäisi, kaikki muu mielestäni häviäisi, niin yhteisiin hetkiin aina kyllä palaisin, mielessäni teitä jokaista jälleen halaisin. Kolme vuotta meillä oli yhteistä aikaa, niinä hetkinä luotiin ihmeitä ja taikaa. Hippaa kurkea sammakkoa, ei koskaan ollut mitään pakkoa. Pelattiin uunoa, potkittiin palloja, tiputtiin, kaaduttiin, lyötiin yhteen kalloja. Oli itkua, naurua, monenlaisia vääntöjä, hiottiin yhdessä elämän pelisääntöjä. Vaikka välillä tuntui, että me vain tapettiin aikaa, uunokortit pöytään iskiessä siinä oli jotakin taikaa. Käpylehmät metsässä yhdessä tehtiin, luotiin pelisäännöt toimintaan rehtiin. Nyt meidän täytyy tästä eri suuntiin jatkaa, muistot mukana kulkien omaa matkaa. Aina on ollut minun vaikea lopulta kiittää, ehkäpä tämä runo nyt siihen teille riittää.